Moi vaan kaikille. Mä oon tosiaan Iivarisen Oskari. Ajattelin kuvata tämmöisen lyhyen videon esittelymielessä siitä, kuka mä olen, koska mä oon nyt ehdolla näissä kevään kunta- ja aluevaaleissa ja tosiaan oon istuva ensimmäisen kauden kaupungin- ja aluevaltuutettu. Oon todella paljon tykännyt siitä hommasta. On sellainen ihminen, joka mielellään haluaa päästä vaikuttamaan, ja mulla on erilaisia ajatuksia kuitenkin liittyen siihen, että minkälaista kaupunkia pitäisi tehdä, esimerkiksi niin kuin liittyen kaupunkisuunnitteluun, että minkälaista rakentamista tarvitaan ja missä, että säilytetään meidän hyvät pientaloalueet sellaisena viihtyisinä paikkoina, missä jatkossakin ihmiset haluaa asua ja liikenneyhteydet pelittää. Koulut on sellaisia, missä lasten on hyvä oppia, koska tällä hetkellähän kouluissa on sitä sellaista tietynlaista rauhattomuusongelmaa johtuen tästä inkluusiopolitiikasta. Eli pyritään sijoittamaan niitä ongelmatapauksia sinne ikään kuin tavallisille luokille. Ja mun mielestä siinä oikeastaan häviää aika lailla kaikki. Että ne tukea tarvitsevat oppilaat ei saa sitä tukea. Ja sitten taas ne oppilaat, jotka pystyy siihen itsenäisesti hanskaamaan niitä asioita ja etenemään ehkä keskivertoa nopeammin, niin he ei saa sitä työrauhaa siellä. Eli esimerkiksi tämmöisiä asioita. Ja olen 34-vuotias, asun Tikkurilassa. Aikaisempaa taustaa on tuolta Länsi-Vantaan puolelta, ja se on edelleenkin silleen hyvin sydämessä oleva alue, ja olen miettinyt, että voisi hyvinkin jossain vaiheessa siellä uudestaankin asua, mutta oikeastaan sellaisista käytännön syistä asun nyt tässä Tikkurilassa, että aikanaan muutama vuosi sitten tuli eroa ja piti sitten vähän pienempää asuntoa saada, ja ajattelin, että täytyy ehkä vähän lähemmäs valtuustotaloa muuttaa, niin arki helpottuu, ja oikeastaan se on ollut sitten semmoinen tekijä, että miksi tässä nyt nykyisessä paikassa asun. Mutta tosiaan